Mitkä on kommentit? Tämä on HD:ta. Seetti loppu. Ankka kylmä! Täällä vittu on kylmä! Ihan vittu on kylmä! Vittu! Tuo on kyllä vittu hyvä sit. Vähän rattaa kastelee lasit makaan. Näin mä saan vähän kiitteitä, kun te ootte vittu bännärit koko ajan. Nyt. Täytyy vielä tuossa vittu päästä. Kossukala. Vähän vittu vähän. Pekalista vielä. Joo, se on vittu Suomessa. Meikäkin jäi uimalla varmaan. Eikä mä sitä tuon litraa, se vaniljaa jäät lömpö viitä. Siinäpä se ihan siitä. Ääntä kun... It's good! Mulle kaikki ihan sama, kunhan saadaan Roope Turkkiin. The Saturday dance, I got up the nerve to send you some flowers. Ei vittu. Hei, katsotaan ihan ykköseltä, että... Haluan aivan tikkukamera. Moi. Mä haluan kotiin vielä. Viina ja kaali. Ei oo kyllä vittu. Eikä, onko ne aina ne kun pistää pääntiin? Okei, se on fake. Tuu kattoo. Tuu kattoo. Time at the floor, fell out of my car, and I took a touchdown. The Halloween hop never came. Funny disguises. Höynä interview. Mitä kuuluu? Smitistä. Sä voit tänään 5 €. Cliffistä alas. Jotain perussetti. Nää on vitosia tämmösiä. Ei vitsi oikein. Cliffistä. Cliffistä alas. Tässä oli Cliffhanger. Cliffhanger, skateboarder. Mä annan sulle toista. Mä syön vielä toista. Toni Hogan teki uuden filman. Tany Frogs, skateboarding. Can you do? Backs at Can night. you do it back at night? Backs at night. Backs at back. Älä höynää! Kato kuvaa mun. Anna vittu vähän lämmintä vettä tänne. Kun sä vittu! Kun sä petää käsille! Hyi vittu, kun sä petää! Eikö kurssa? Oli kylmää vettä, eikö ollut? Niin oli, eikö ollut? Meikä pitää vittu musiikkaa. Kato höynä. Oletko oli eka käynyt saarassa kuulemma? Ai vittu, tää on ihan saatana. Kato! Höynäkö tänne? Höynä! Päkki höynä! Paljon. Älä. Vitun zombit, saatana! Kato! Mitä vittua? Kato! Vittu suunsa! Vittu suunsa! Aapi! Tässä on. Ei vittu mikään! Se varmaan soi. Höynä saa ketsuppia selässä. No niinhän ne sanoo. Hei. Ei näin!
Pystytkö mä heittämään musiikkiin? Hei, siis pystytkö sä pistää musiikkia kovemmin? Hei, nyt vittu Ville! Meidän digottaa vähän musiikkia. Hei, kapakka. Kapakki. Ilmanen kapakki. Hei, mä teen kouluun videon, niin olkaa nyt mukana oikeesti tässä jutussa. Meidän potat kuuluvat! Meidän potaset kuuluvat! Tuukko nää? Ei vitustu. Tää. En vitustu. Pisti aikamoiset megamällit suuhun. No joo, mennä taksilla. Mua ei hirveästi juokseta kiinni. Ei jumalautaa. Kolme.